Haala. Moi. Hei, joutuu siirtämään niitä tälleen tänään, koska mun pitäisi pumppaa yksi progis kuntoon, jota on pitänyt hoitaa jo niin pitkän aikaa, ettei vaan pysty siirtää sitä. Mitä ei ole itse mielessä? No ei midistä. Duuni. Samaa vanhaa stressiä. Joo, hei, otetaan koodi myöhemmin. Tossa on joku toinen linjalla. Noni, moi. Haalo. Moi, mitä äijä. Hei, joutuu jättää ne börstat jonkin toiseen päivään, että mulla on tänään vähän muut menoa. Eikö mulla ole yhden muujakaan deitit? Ajattelin käydä tuuppaista varmaan tuossa ruokiksella varmaan se duunin jälkeen, mutta hei. Tsekataan, soitellaan. Moido. Ja 2001, alkaa just niinku olla odotettu. Nyt on persauki, setä, Johnny, ukki sekä kettu. Ja siihen tilanteeseen on nopeasti hoidettava muutosta. Taakipörs tai pitkä siedä talouspuolen muutosta. Persau PA, persauki 2001, mut se on kädet ylös nyt. Sillä tilanne on hoidos, kun vedätys kuittaa, niin vinylit pysyy soitos. Sillä patti PA tilanne on liiallinen koitos. Kettukin on tällä hetkellä aivan persauki. Se on mun kaveripiirissä jonkinlainen krooninen tauti. Levy leka, miss vitus kulkee raja. Paha mennä sanoo, mut mulle yksi ja ihan vitu sama. Mut ei rajolle ei oo väli, koska ne joutuu kuitenkin ylittää. Varsinkin sitä lekkaa joutuu sen verran huolet tykittää. Et tilanne tuskin stabiiliin on hirveen pitkään pysy. Ja Börstaa PA ainakin on viranomaiset kysy. Ja suomen kieli on remontis, kun Börstarit alkaa tilittää. Moni ei tajus sanaakaan, mut silti naiset kimittää. Ja mulla ei oo mitään sitä vastaa, mut jos joku tuntee vaimon, mitä vaitiolla maksaa. Se minkä kansa tietää, niin sitä sen ei tarvitse veikkaa. Ja kun hinkki on mikin takana, niin on täynnä joka keikka. Mä tiputan minkä kerkeen ja pudotan minkä pystyn. Ja hallitsen suverenisti sekä kämmen ennen että rysty. Koodaan joka levy lafkaa, saada tapaaminen raflaa. Hoida maht paljon ilmaisia drinkkejä, hyvää safkaa. Ja loppupeleissä toteet, hei tää ei tuu natsaa. Sauki bensat lopus, joten autokaan ei starttaa. Lämmityslaitekaan ei skula, eli pitää lämpimikseen farttaa. Hyviä biittejä, hyviä läppiä, ei pidä todellakaan panttaa. Kuten ei myöskään pidä töni jokaista kulmakunnan tanttaa. Meidän tilanteessa jengi vääntää epätoivoisia muuveja. Jotku jopa tekee täysin rehellisiä duuneja. Jotku alentuu myymään itse poltettuun CD. On vittu paras, ettei bootlegkaa taakibörsta EP. Niin, mähän lupasin tarjoa sulle eksoottisen illallisen, kai sä pidät italialaisista. Mut hei, pistä tosta joku leffa pyörin, niin mä odotan maksua, eli paljas tää lysti kustantaa. Niin, sehän oli Herkules tuplamunnalla ja limpsa, eli sehän tekee 39 markkaa. Mut et sä tuonne sitä extra oliiviöljyä? Ei, tässä mitään semmoista kyllä on tilattu. Limpsa ja pizzaa vaan. Voi pitu näpärä. Mitä kuulee teidän telefonoon? Minkälainen homma? Mitä äijä? Pitäis tuon maksamat vittuu täältä. Et pärjännyt runkis vaan? No niin, tietenkin. Eiks tosta ollut puhetta, että jätetään ne keisit väliin? Niin ja taloerikoinen tietenkin, näinhän se menee. No ei mulla tässä mitään tähdellisempää tekemistä tuloa, etköhän mä voin tulla pistää. Katso äijä, siisti kuin sika pienellä. Ja neitti on nätti kuralin pihlaaja. Mä plekkisin sille laihoista ki ja entäletään sama paketti. Aga ilmaiseta kummikintetta. Ja kuuntelijat valmiina, nyt lähtee viimeinen selonteko ja taburnaa kaiken. Ja lyön siitä vaikka mun kivekseni vetoo, monien läpätä muuvit. Yksinkertaisesti etoon, mä teen suu kiinni parempaa setti mun luuriääni memo. Me tarvitaan taktisia toimii, massi nitko on liian suuri. Kun pitäis käynnistää perinteinen kuostituskuuri. Ei muuta kuin käteen luuri ja alkaa teho säätä. Vuokra jää kyllä maksamat, mut tuskin ne mua häätä. Laskui tulee siimääri, et luukku pitäis teippaa. Tai lahjo posteli on siihen seuraavaan keikkaan asti. Sen näinä päivin Davosatsi on kova kysynnä alasin. Niin kuin vanha Suomi jatsi. Mulle on vuokramaksustuoli, voin jättää ne maksamatta. Eikä silloin mua kuumuta vuokra isäntä eikä fatta. Sosiaalihuolto voi imeä kehäketun melaa, koska ne on vittulla ja juoksutanut mua Tapiolan kelaa. Ei hätä, hommat pelaa kyllä ihan ilman sossu. Varojen hankinnassa ei tarvitse puhuttaa jotain fatta possu. Siin tästä lähtien tulon lähteen toimii verätys. Mut silti loppuun asti PA 2001. On parempi olla vakavasti PA kuin Timo CA. Vertat on kusipäät luonnostaan, sitä ei tarvitse treenaa. Mut kaikessa huolimatta peli mestolla aina väkee. Pörstä osaa asiaa, se kuulee ja näkee.